No niin, me alkaa. Meidän numero yksi. Ne mulla väsee, pulissa väsee. Meidän kuoli. Ei näe mitään. No saatiin kaksi tyyppiä tapettua. Tuolla on vielä yksi. Nice, voitettiin. 1-0. Kaksi tappoa. Sitten kierros numero kaksi. Ei kuollut. Nice, saatiin assisti. Nice. Peitillä ne 2-0. No niin, seuraavaksi hyökätään. Hemmetti. Jää voitettiin. Näin 3-0 helppo peli. No se meni hyvin. Meidän numero 1 alkaa. Kuoli. Ja sinne meni. Nappiini. Tää oli tää muuten GS2. Joo, tää tuli toi yksi tyyppi. Tapoin siihen kumma. No ei nyt alkaa ne kielessä numero 3. Voitiin kakkosen, me voitettiin se. Jäi. Ja hemmetti. Saatiin taas yksi tapponen. Näin. Sitten on kielessä numero 4. Jää, miten se ei kuollut? Saati assisti. Nais voitettiin ne. 3-1. Meni ihan hyvin. Hyvin meni.